Terve! Lähettiin tuas verkoille, kahotaan tässä katiskamatkalla, että onko meillä siellä muuta kuin kalakukkoahventa. Veikkaan, että sitä on ainakin. Eka verkko, ei kun katiska ja sit lähetään verkko. On täällä jotain ahventa. Tiikkusta, pikkusta. Joo. Kyllä siitä kalakuko saisi. Vähän siihen. Ei muuta kuin verkoille. Tuleeko Nelli? Nelli! Tuleeko kala? Tuleeko? Missä on Nelli meidän kevät ahve? Vielähän ne kerkee tulemaan. Nyt tullu joku. Ala paulassa kiiltää. Onko se matikka? Ahaa se. Katsotko sen lappu? Ja niitä tulee. Sieltä tulee joku... Kato, tuo ei ole kyllä matikka, kun ei ole lappu. Olisiko ahveni? Näyttäisi ahveni. Kaksi kappaletta. Oho, komeita ahve. Ja lisää tulee tuolla. No niin. Kato mitään mörköjä, Nelli. Oi että, kolme ainakin. Onko se hauki vielä? Ei, onko tuo ahve? Onko tuo ahve? Iso. Katos. Nelli, kato. Toitko sen puu? Toi puukon. Avataan lopuksi. Sitähän Nelli miäkin. Ja lisää tänne. Kai sen niin yhden. Niin kolme. Oho. Aika pöyreet. Ja en usko, että on syy. Nyt sieltä tulee kato. Oho, siellähän on. Siellä on vielä kolmeksi niitä, vai kaksi. Ahvenen kokoisen kuin kasvi. Oi jarranen aika. Se on iso. Kato Nelli. Miksi oot siellä piilossa? Kato Nelli, mitä ahventa voi tulla. Tähän myökin. Se lähti oikein sotkina vähän vetin sillä. No tulihan sieltä lahnan lappu. Vai mikä pasuri, mikä lie. Kato, tuo on hauki. Niin on. Annetaan hänelle. Logiille. Ääntä avaamaan. Ui vitsi kun mennään. Nyt tulee kala. No. Oota. Mati. No niin. Ne on siinä.
No niin, kahotahan mitä meillä oli. Kahotahan se oli meidän kala. Tänne puolelle. Yksi made. Kaksi made. Hauki. Ahven. Toinen. Aikamoisi. Kolmas. Neljäs ja viis. On siinä kalaa kerraks. Nyt Nelli tulisi vielä. Tule, oota. Nelli tulee pois eestä, niin mä saan kuvaa. Myö heitetään verkot takaisin, niin katsotaan tuossa seuraavalla kerralla. Kiitoksia ja moikka.